Tervetuloa TunneCare-podcastin pariin. Olen Virpi Rajastila ja toimin tämän podcastin juontajana. Aluksi ihan lyhyesti yrityksestä TunneCare. Me ollaan henkilöstövuokrausyritys, jonka pääasiallinen toimiala on hoito- ja hoivahenkilöstön etsiminen ETA-alueen ulkopuolelta, ja tämän jälkeen heille opetetaan suomen kieli ja kulttuurin alkeet, jonka jälkeen he tulevat Suomeen, saavat täällä lain vaatiman koulutuksen ja sitten he siirtyvät osaksi suomalaista hoitohenkilöstöä. Ennusteiden mukaan vuoteen 2030 mennessä Suomeen tarvitaan jopa 30 000 ulkomaalaista hoito- ja hoivahenkilöä. Ja TunneCare haluaa olla mukana tässä. Toki TunneCare etsii myös muita osaajia ja jokainen työntekijä ja yhteistyökumppani on meille mahdollisuus toimia tunteet ja inhimillisyys ohjenuorana ja viedä Suomen taloutta omalta osaltamme eteenpäin. TunneCare podcast on meidän tapa kertoa mielipiteitä, tarjota ratkaisuja ja olla vaikuttamassa siihen, että Suomi on jatkossakin maailman onnellisin maa. Paikka, jossa on hyvä elää, tehdä töitä ja jossa yritykset voivat menestyä ja jossa jokainen ihminen kohdataan ihmisenä. Haastatteluja, mielipiteitä, normien rikkomista ja paljon asiaa työelämästä, henkilövuokrauksen hyödyistä ja mahdollisuuksista, talouden vaikutuksesta työhön ja työn vaikutuksesta talouteen. Tätä ja paljon muuta on TunneCare podcast. Tervetuloa mukaan. Alkuvuodesta 2023 media toitotti, kuinka akuutti ja koko ajan kasvava hoitohenkilöstön työvoimapula on vihdoin saanut ratkaisun. Ja tätä ratkaisua pidettiin merkittävänä ja uutena ajatuksena. Ja se ratkaisu oli median mielestä raha. Henkilöstövuokrauksesta ja täysin järjettömistä palkoista tehtiin eräänlainen kaiken pelastava asia. Annettiin ymmärtää, että rahaa on, ja kun sitä käytetään ylisuuriin palkkoihin, niin ei ole hoitajapulaa ja kaikki ratkaisut ja ongelmat on ratkaistu. Pikakelaus vuodella eteenpäin ja hupsista ei sitä rahaa yhtäkkiä ollutkaan. Syntyi täysin uudenlainen tilanne. Nyt kielletään hoitohenkilöstön vuokraus ja niiden hoitajien, jotka vielä tekevät työtä niillä palkoilla, jotka TES-sopimukset määrittelee, selkänahasta revitään lisää tekemistä ja kaikki irti. Ja ne hoitajat, jotka onnistuivat vajassa vuodessa pääsemään vääristyneen palkkarakenteen piiriin, tekevät nyt puolet vuodesta töitä ja toisen puolen he matkustelevat ja viettävät vapaita täysin tietoisena siinä, että heidän ja näiden vielä heitäkin ahnaampien henkilöstövuokrausyritysten toiminta murentaa hetki hetkeltä hyvinvointiyhteiskuntaa nimeltä Suomi. Maailman onnellisin maa on jälleen kerran osoittanut, että tässä maassa on ihmisiä, jotka eivät välitä mistään muusta kuin omasta itsestään ja oman pankkitilin saldosta. Nämä vuokrahoitajat valittavat työn raskautta, kiirettä, yövuoroja, vaikka heille maksetaan jopa 2000 € kuukaudessa enemmän kuin niille hoitajille, jotka tekevät töitä, koska haluavat niitä tehdä. Nämä sydämellään hoitajat eivät valita, eivät istu kahvihuoneessa puolta työvuoroa tai esittele somessa työvuoron eväitä. He oikeasti tekevät töitä. Kun taas nämä vuokratyön hoitajat vastustavat kovaan ääneen pakollisia leikkauksia, heidän äänensä kuuluu kovimpana, kun kerrotaan hoitajapulaan löytyvän ratkaisuja muistakin keinoista, ja he saavat median ja valitettavasti myös suuren yleisön sympatiat puolelleen. Mutta kyllä, asiaan on myös oikea ratkaisu, jolla henkilöstöpulaa voidaan ratkaista, ja se ei todellakaan vaadi ylikorkeita palkkaratkaisuja.
Ratkaisu on nimenomaan ulkomaalaisen koulutetun työvoiman etsintä ja tuonti Suomeen. Kielitaitoisena ja kulttuurin ymmärtävänä he saavat koulutuksen ja kelpuutuksen toimia hoito- ja hoivahenkilöstönä Suomessa. Heille maksetaan työstä TES-palkka ja he tekevät inhimillistä 40 tunnin työviikkoa. Inhimillistä heille, jotka ovat tottuneet tekemään jopa 260 tunnin kuukausittaista työaikaa. He tekevät työtä oikeasti halusta auttaa ja he eivät vaadi palvontaa tai nostoa jalustalle. Heillä on sydän paikallaan ja heille Suomi oikeasti on maailman onnellisin maa ja he haluavat tehdä töitä. Ongelmalliseksi tämän ratkaisun käyttämisen tekee Suomessa byrokratian vaikeus ja kankeus sekä suomalaisen yhteiskunnan asenteet ulkomaalaistaustaista työvoimaa kohtaan. Mutta me uskomme, että tämä ratkaisu on kuitenkin osa kokonaisuutta, jolla edes rippeet nykyisen kaltaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta voidaan säilyttää ja samalla saadaan Suomen talous edes kääntymään nousuun, kun voidaan keskittyä tuottavuuden ja uuden yritystoiminnan ja muun talouden kasvua lisäävän toiminnan kehittämiseen. Tässä oli siis ensimmäinen Tunnecare-podcastin jakso. Rankka ja varmasti jokaisesta tunteita herättävä aihe, mutta vain ja ainoastaan niin me päästään tässä maailmassa eteenpäin. Kiitos kun kuuntelit ja palataan podcastin parin viikon kuluttua. Hei hei!